Joo, mä teen videota. Moi. Pelataan äskeetä tänään. Koko season. Mappina on Minepleksi, servuna on Minepleksi ja mappina on koko Islanti ja deskissä lukee servun nimi ja OP ja trollaajat, Armies ja Isbest ja Black Love is noob and Voitto B on joku. Joo, ei mitään. Vähän sekoilua. Juu. Kommenttia, kertokaa kommenttia, että niin kumman videot on parempilaatuisia minun vai Hemmin. Nothing. Kaikki on silleen Vilho. Ei vanska. Joo. Tää on ensimmäinen video mun tälle kanavalle. Mun ja Hemmin kanavalle. Sinne kuolee Black Love nyt. Liivas. Ei hitto, mikä nössö. Miten noi osaa liivaa? Tai miksiköhän noi haluu liivata tolleen? No koska nuubi. Sori. Mitäs nytten? Hemmille tiedoksi, että mitä mun piti sanoa? Hannes! Tiedätkö mitä mun käsikirjoituksessa luki, että mun pitäisi sanoa? En mä mitään käsikirjoitusta käytä näihin videoihin, että en mä niin nuubi ois, että mitään semmoitteita käyttäisin, että en osais niinku itse improvisoida yhtään, niin että... Älkää luulkokaan. Joo, pelataan vaan ihan rauhassa. Joo. En mä oo käsikirjoittanut muuten vaan tuossa lappu vieressä, jossa lukee, että Eikö siis ihan vaan lappu vieressä, mitä piti sanoa Hemmille. Ei mitään. Siis ihan vaan tavallista, ihan tavallista piirtelylappua. Herra. Murozombi. Joka kattoo se meidän viime video oikeesti. Mä pistän linkin tohon descriptioniin. Koska... Tää avas... Koska en itse jaksa toivottavasti se ei kuule mun syöntiä. Missä se on? Miks mä oon näin? Joo, en mä jaksa ruveta mettästä. Ei oo actionia. Mulla on semmonen tunne, että mä jopa voisin voittaa tän pelin. Kato, sieltä se menee. Ei oo povia, joten ei voida povita. Hyvä, päästään selkään. Shut the fuck up. I'm serious. Rocky! Rokki te rokkari! Et nyt jaksais juosta. Rokki! Joo, se on ihan nopo. Oisit edes niinku kävely. Mene sinne. Juu, ei tää osaa palata, joten tää tekee varmaan sen virheen. Mitä ei pitäisi tehdä. Eli... Noob! Mennään suplille. Tästä tulee ihan pirun lyhyt video. Koska nykyään nää minä triple
Apple Team Noobs. Onks täällä oikeesti... Onks täällä niinku 4 tai 3 tiimi? Sillä on se sama likki. Häkkeri! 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 Ihan selvä häkkeri! I don't like hackers. And I don't like teams. And I don't like you. I know it. Because you don't know it. Mut tapataan! Iik! Joo, tämä video oli tässä. Maailman failaa ahne. Oikeesti. Superdropin rohmua ja... Joo. Nähdään ensi jaksossa. Ja... ei moro.